Council. Blokkipuolustaja nyt tulee Councilille siihen tilaa. Pelaa vielä loistavasti siihen syötön taakseen näin. Sieltä sitten lopulta Labovic käy laittamassa pitää. Silmällä on Leighton Hammonds. Ja Council. Hyvin pelaa Labovicille. Labovic tekee kyllä. Nyt pelaa erittäin viisaasti ja loistavasti pelaa sinne Labovicille Council. 2 pistettä. 8-8 on tilanne ja Carl Lindbom on tulossa myös samalla ovenavauksella seuraavasta katkosta. Council, loistava jättö. Erinomainen jättö ja Council pelaa Dolenkille. Council uudestaan hakee heiton ilmaan ja menee keskeltä sisään, vaikea. Hammonds. Sieltä tulee Aapeli Alanen ja laittaa Council. Labovic hakee oma ratkaisu, joka on jälleen kerran eri. Council tulee nyt itse, pelaa laitaan. Labovic. Ja pallo jälleen sisään, 3. Labovic, Dolenk ja pallo pussiin. Nokia johtaa. Mutta myös Nokialta asti on jaksettu tulla tähän keskiviikkoiltaan kannattamaan omiaan. Ja varmasti ajaa joukkuetta kovempiin suorituksiin. Nyt Labovic pelaa erinomaisesti. Tuona on kylmän. Kuten niin monta kertaa kuitenkin todettu, niin tilastot ovat aina vain tilastoja. Niitä ei kannata sen enempää tuijotella. Kuitenkin vierasjoukkueelle Council. Tärkeitä levypalloja. Council tulee nostaa 2 pistettä. Se oli Sylkäs pyytää palloa Marsal nyt sitten siinä. Jää hiukan aikailemaan. Alanen tulee hakee oma ratkaisu ja laittaa pallon pussiin. Mikko Besenokia lukee erinomaisesti. Sen ei anna yhtään ilmaista tilaa enää korin alla. Ja Mikko Varkas näyttää aika lisää noten. Council pelaa sinne Alaselle. Korin alle. Hei, kori, mutta Carl Lindbom on Kärkkäinen paikalla laittaa pallon pussiin ja nyt sitten kunniakuja aukeaa siihen Councilille. Ja näistä Council. Heinonen ajaa itsensä tilanteesta nyt ohi ja sieltä tulee Labovic ja laittaa 2 pistettä. Council. Hienosti taistelee jäneksi ennen viimeistä 4. Tässä on nyt pieni momentumi ihan selvästi vierasjoukkueella päällä. Todella hienosti. Ero kävi parhaimmillaan 13 pisteessä, nyt se on enää 5 pistettä. Nyt täytyy tulla ratkaisujen jo. Oi! Ei mennä sisään ja Aapeli Alanen lähtee nostamaan. Council hakee itsensä vapaaksi. Alanen tulee loistavalla harhautuksella ja laittaa pallon pussiin. Saa vielä pelattua sen Hammondsille, mutta nyt täytyy tulla pikkuhiljaa ratkaisuja ja 3 sekuntia Aapeli Alanen tulee sieltä ja nousee. Council harhauttelee, Eibel pysyy hyvin siinä mukana. Hyvä syöttö, Hirvikoski 3 pisteen heitto ja se menee keskeltä sisään. Ja sieltä tulee näistä peleistä löytyy käyntiin Labovic. Council tulee laittaa pallon koriin. Hammonds. Labovic korin alla. Timo Heinonen puolustaa, käyttää vähän käsiä. Labovic tulee väkisin. Lopulta on se, joka sen poimii sieltä. Council. Pallo Skaamolle. Skaamo 3 pisteen heitto. Ja on iso! On iso upot. Hammonds. Painaa 3 pisteen heittona Mikko Larkas on